ei mun pienestä on kiinni nää hommat. No joo, maalisuuntaan tai toiseen ne ratkaisee. Tällä kertaa meni kaveri. Niin, teillä oli hyvä ensimmäinen erä, sitten toisessa erässä tapahtui jotain, ei peli kulkenut enää. No joo, en mä oikein tiedä. Huononiks meillä peli niin paljon, että vai parantiko kaverit paikka peliä. Pari laukausta meni peitoista ohitta ja ne uppas tällä kertaa. Joka tapauksessa pronssimatsi on edessä. Millä miette sinne? Totta kai pronssi on hieno kruuna tälle kaudelle, mutta totta kai sitten lähti hakemaan isoin. No sulla itselläskin oli jonkunlainen loukki alla tuossa, no, että kuitenkin pystyt pelaamaan. Millainen peli tänään oma suoritus oli? No, eikä pari vaihto oli vähän varomista tuon loukin suhteen, mutta kyllä se alkoi kaksi kamppailua tarttua. Olisi pari monen paikkaa kyllä tänään, mutta ei maistanut mulle. Niin, lopussa teillä oli kuitenkin tolpa päässä toi homma tasotusti. Niin, no se on niin kuin tolpa suuntaan tai toiseen, että tällä kertaa ei mennyt meille, mutta nämä on ne. Hyvä, kiitos haastattelusta. Kiitos.